Huipputason saavuttaminen vaatii tosi kovaa ja tosi paljon treenaamista, että sinne ei kovin helpolla päästä. Mä aloitin pelaa sulkapalloa, kun mä olin 6-vuotias ja mä aloitin sen, kun mun vanhemmat on pelannut niiden koko ikänsä sulkapalloa, niin sen kautta mäkin sit aloitin. Tällä hetkellä mä treenaan noin 10 kertaa viikossa, mutta se riippuu tosi paljon, että onko jotain kisoja tai jotain tai loukkaantumisia, mutta about noin 10 kertaa. Noin puolet mun treeneistä on fysiikkaa ja sit puolet on niinku sulkapallotreenejä ja fysiikkaan sisältyy kaikki puntit ja juoksut ja sellaiset. Mua valmentaa mun omat vanhemmat. Meidän yhteistyö mun vanhempien kanssa on sujunut mun mielestä tosi hyvin, että ehkä pienempänä oli enemmän vaikeuksia, mutta nyt kun on kasvanut vanhemmaksi, niin ei kyllä enää ole mitään ongelmia siinä, että omat vanhemmat on valmentajina. No mulla ei ole mitään sellaista niinku yhtä suurinta saavutusta, mutta niinku kaikki mun Euroopan mestaruusmitalit on mulle niinku yhtä tärkeitä, että niistä mä en oikein pysty valita, että mikä on niinku kaikkein tärkein tai silleen, mutta ne EM-mitalit on mulle kaikkein niinku tärkeimpiä. No, lukion ja treenien tasapainottaminen on kyllä tosi haastavaa, mutta mun tärkein prioriteetti on tällä hetkellä urheilu. Mun tavoite tällä hetkellä urheilijana olisi päästä olympialaisiin ja sitten sen jälkeen ihan pysyä niin kuin Euroopan kärjessä. No mun vahvuudet sulkapallossa on tekniikka ja sitten kehityskohteita on paljon fysiikassa, että voimaa pitää saada paljon lisää ja kestävyyttä. Sponsorit merkitsee tosi paljon, koska niiden avulla niin pääsee ulkomaille kisoihin ja treenaamaan. Apurahan mä aion käyttää treenaamiseen ja sitten leireihin. Ja mä haluan kiittää Urheiluopistosäätiötä saamastani tuesta.